Semmonen ettei lähde. Mitä Suomen minikiertue tässä? Menee koko viikolla. Meinaat jaksaa? Ei. Vaikka kyllä. Kyllä se Glamore on kaukana, mutta... Ei pysykään se. Se on vaan jaksettava. Eikä sitä siis jotain niin työltä tuntuu se. Ja hihnotusta. Joo! Se laitaanko tänne sängyllä? Se on onneksi, se ei tarvii itse roudata. Itse asiassa... Tupii mukaan, se roudaa. Missä valtuu? Meillä on road crew, yhden miehen road crew. Yhden miehen? Mitäs ne muut tekee? No siis täällä on miksaaja, sit on valomies, sit on bändin poikia, Sit on road sit on road crew. No niin. Se on Xboxin pelaaja. Helpottuu ihan huomattavasti. Mä kyllä tykkään tosi paljon, kun jaotellaan tälleen tehtävät. Se on tosi paljon hyvä homma. Niin on selkeä, ettei kato hypitä toisten varpaille. Niin nimenomaan, että tietää niinku oman reviirin. Mä en tajua, että se oli alueesta. Oliko se maali? Jesse oli sitten päättänyt värjätä bussin tämmöisellä iloisella kesävärillä. Viikon piukka. Kaikilla keikoilla tekee. Nyt mä oon julkinen niin. Joo. Tekäs siinä. Ura nousi. Älyvät, se pitää hävetä. 10 minuuttia. Tossa nyt. Mikko, kehtaat se kameralle tunnustaa? No. Alks mä pöytä? Mä ostin tällaisen. Ei, se on samaa periaatteessa. Tällä pitäisi vetää kaikki keikot tänä vuonna. Tää on nyt kuulemma sitä uusinta uutta. Ei se kyllä kovin iso. Ei se kyllä. Eipä se valkoisella miehellä yleensäkään koskaan ole. Backstocki. Mitään luksustamaa nämä ei tosiaan ole. Ei oo. Finaaleja pitää seurata. Mikko on henkeä ja veren jokerifani, että... Alright, erittäin loistavaa perjantai-iltaa, rakkaat ystävät. Oletteko te valmiita? Keikka Vesanolla takanapäin ja saunassa ollaan käyty ja iltapalat syöty. Ja kello rupeaa lähentelemään 2, eli varsin aikaisessa vaiheessa ollaan tällä erää Untemaille paapimassa. Kaikki on mennyt ihan pirun jees ja huomenna jatkuu. Kuopio go go!